No niin, tervetuloa seuraamaan pikakierrosta Target-markkinointialustalla. Targethan on siis alusta, joka kokoaa markkinoinnin semmoista perustyökalut yhteen paikkaan, mitkä yleensä on sekaisin eri palveluissa. Täällä oleellisena on tämä suunnitelmat-osio, mikä on nyt beta-julkaisussa testattavana. Ja täältähän löytyy esimerkiksi, voi aloittaa siitä, että luodaan vaikka kohderyhmät. Pystytään asettamaan pää- ja sivukohderyhmiä yritykselle. Tiedetään sitten, kenelle puhutaan. Ja sitten näiden kohderyhmien alle pystytään lisäämään asiakaspersoonia. Ja pystytään kaikki perustiedot asettamaan näille kohderyhmille ja persoonille. Sen jälkeen voidaan siirtyä tekemään strategia-osioon, eli markkinoinnin strategia, ja täällä pystytään huomioimaan tämmöisiä liiketoiminnallisia tavoitteita ja täyttämään niitä tänne. Tuote- ja palvelupainotuksia pystytään asettamaan ja tänne tulee automaattisesti nämä persoonat ja kohderyhmät näkyviin, mitkä on tuolla toisella välilehdellä asetettu. Tavoiteasetantaa, kilpailutilanneanalyysiä. Sitten saadaan kanavia valittua ja sitten kanaville pystytään asettamaan erikseen tavoitteet ja kohderyhmät. Mitkäkin kanavat palvelee, niin osataan sitten kohdentaa viesti oikein kanavakohtaisesti. Sitten on sisältösuunnitelma, eli mitä me halutaan viestiä ja minkälaiset sisällöt puree meidän asiakkaisiin, niin niistä tehdään suunnitelma tänne ja postausvälit ja kanavat voidaan asettaa siihen sekä budjetti ja sen niin kuin allokointi kanavittain tällä hetkellä. Ja täällä nämä tiedot aina siirtyy eteenpäin täältä. Sitten voidaan täyttää vuosikello. Täällä pystytään asettamaan vuositavoitteita. Sitten pystytään asettamaan vuosikelloon myös kvartaalikohtaisesti asioita ja myöskin kuukausitasolla. Ja sitten sieltä korostuu ne, mitkä on tällä hetkellä oleellisia. Ja samalla tavalla ne nousee tänne etusivulle näkymään, mitkä on just tämän hetken oleellisia asioita. Eli siinä on vuosikello-osio. Sitten meillä on brändikirja, ja tänne voidaan täyttää sähköisesti brändikirja, ajantasaisin versio, visiot, missiot, arvot, äänensävyt, kuvatyylit, logot, värit, fontit. Ne saadaan kaikki tänne talteen ja ne on täältä käytettävissä. Sitten on sisältökalenteri. Tämä on siihen päivittäistyöskentelyyn erittäin kätevä työkalu. Tänne voidaan suunnitella postaukset valmiiksi ja kaikki sisällöt, mitä halutaan kertoa. Tämä on sillä tavalla helppo, että täältä valitaan vain päivää ja klikataan, niin tänne päästään luomaan sisältöä. Ja täällä näkyy nämä meidän asettamat sisältötyypit. Ja sitten tämä ehdottaa sen meidän strategian mukaisesti. Jos siellä on vaikka 2 kertaa viikossa laittu postaus, niin se ehdottaa, että sieltä tulisi 2 kertaa viikossa tasaisesti näitä postauksia. Ja täältä voi vaan valita, että ehdotus, että okei, tonne tarvittaisiin tämmöinen postaus, niin sitten päästään luomaan. Se oletuksena näyttää sen kanavan, mikä siihen on asetettu, ja asettaa sen sisältötyypin sille. Voi laittaa nimi tänne ja sitten voidaan vielä kelloaikaa muuttaa. Ja sitten meillä on lisäksi nämä automaattiset kanavat, joista postaus lähtee automaattisesti. Sitä ei tarvitse itse sitten postata. Niin niitä voidaan sitten hyödyntää. Katsotaan sitä kohta lisää. Mutta käytännössä ajastus tai ajankohta ja sitten kanavat valitaan, mitä kanavia tässä on käytössä. Ja jos
Meillä on sisältötyyppi valittu täällä, että okei, me tehtiin tämmöinen luotettavuus- ja takuu sisältötyyppi. Ja se näyttää täällä ensinnäkin sen sisältötyypin suunnitelman samanaikaisesti. Sitten se näyttää valittujen kanavien tavoitteet ja niiden kohderyhmät, jos on asetettu. Ja sitten jos meillä on strategiasta poikkeamia, niin se näyttää, että hei, täällä on kanavaerotus, eli täällä on valittu nyt semmoisia kanavia käyttöön, joita ei ole strategian mukaisesti tälle sisältötyypille tarkoitettu. Se ei estä postaamista, mutta se huomioi sen, että ei vahingossa väärään kanavaan laita. Eli tiedot ui aina tänne ja täältä on sitten helppo ehdotusten perusteella alkaa tekemään. Ja tänne voi laittaa vastuuhenkilöitä, kenen vastuulla on tehdä postaus. Voidaan kuvailla minkälaista mediaa siihen halutaan. Mediatiedosto saadaan URL-osoitteen perusteella lisättyä. Tällä hetkellä ei ole latausmahdollisuutta järjestelmään suoraan muuta kuin sitten jos yhdistää Google Driven, eli henkilökohtaisen tai yrityksen Google Driven, niin ne voidaan ne tiedot tallentaa sinne ja tänne voidaan sitten raahata kuvia ja se luo sen linkin automaattisesti. Siihen täytyy sitten ylläpidolta kysyä erikseen pääsy tässä beta-vaiheessa. Sitten tekstisisältöjä postaukseen tuohon ja sitten täältä voidaan tehdä kanavakohtaisia mukautuksia niille. Eli voidaan mukauttaa sisältöä sitten kanavakohtaisesti, että se palvelee niitä oikeita kohderyhmiä kanavittain. Ja sitten ne ilmestyy tänne ja täältä pystyy tarvittaessa näitä vielä järjestelemään ja siirtelemään. Ja sitten kun on suunnitelma tehty valmiiksi tarpeeksi pitkälle, mikä se sykli onkaan, niin sitten voidaan mennä tänne toteutusvälilehdelle ja tänne sitten ilmestyy tulevat postaukset. Eli nyt ei ole tulevia täällä, niin me voidaan luoda tuolta kevät- ja kesäremontit. Laitetaan remonttikampanja siihen. Automaattisesti menee automaattisesti, niistä ei tarvitse sen jälkeen välittää, mutta jos on manuaalisia, vaikka tuosta verkkosivut, niin tähän sitten laitetaan kuvaukset ja sitten kun se ei ole automaattinen, niin sitten se ilmestyy tänne tehtäväksi. Eli täältä voi sitten katsoa, että tämä tulee kronologisesti järjestyksessä kaikki tehtävät postaukset. Sitten mä katson täältä järjestyksestä, että okei, täällä on nyt tämmönen postaus tämmöiseen kanavaan tämmöisillä tiedoilla ja klikkaamalla saan auki sitten tiedot siitä. Sitten mä teen sen ja julkaisen ja voin laittaa valmiiksi ja se menee sinne valmistatuksella. Ja sitten tein järjestyksessä eteenpäin ja se näyttää tällä koko ajan, että minkä ajanhetken päästä se postausaika olisi merkitty, että 19 tuntia aikaa olisi tuo tehdä valmiiksi. Eli manuaaliset kanavat saadaan täältä järjestykset tehtyä suunnitelmallisesti ja automaattikanavat menee automaattisesti, jos täältä valitaan automaattikanavat, niin ne luodaan tänne kalenteriin ja ne kalenterin mukaisesti itsestään postataan sieltä. Sitten täällä on lisäksi tehtäviä pystyy itselle asettamaan ja nämä saa tilattua omaan kalenterisovellukseen täältä. Ideapankki. Markkinointi on luovaa työtä ja monesti tulee ideoita ja ne häviää johonkin, niin tää on helppo, tänne pystytään tekemään projektikansioita, pystytään kategorisoimaan esimerkiksi jotain tarpeellisia tai sitten kehityskohteita ja niin edelleen. Ja on helppo lisätä, riittää periaatteessa jos otsikkotasolla vaikka lisää tänne uuden idean. Sitä pystyy sitten jälkeenpäin muokkaamaan ja tarkentamaan ja sitä on helppo täältä vaihtaa toisen kansion vaikka vetämällä, niin se hyppää sinne. Ja sitten ne voi merkitä tuolta valmiiksi. Tällä saa tallennettua ideat jatkojalostettavaksi. Sitten nopea katsaus asetuksiin. Täällä on tilaussivu. Tällä hetkellä pystyy beta-versiota tilaamaan kuukausittain
tai 3 kuukautta kerralla. Sitten se täytyy tilata jatkoaikaa sen jälkeen. Käyttäjäasetuksia. Perusasetukset, mitä muualtakin löytyy. Erikoisuutena täällä ehkä tuo tehtävien synkronointi. Täältä voi tehdä linkin, jonka voi sitten tilata sinne omaan henkilökohtaisen kalenteriin. Ja sitten on tämmöinen tauko-ominaisuus, eli voidaan määrittää omat henkilökohtaiset taukoajat. Täältä näin. Sitten voidaan myös laittaa kiertävä ajat, että esimerkiksi 25 minuutin välein tulee tauko. Ja sitten tämä niin kuin pitää huolta siitä päivän tauotuksesta ja ilmoittaa siitä käyttäjälle, että hei, nyt olisi hyvä pitää tauko, että olet merkinnyt itsellesi tauon tähän kohtaan. Muistaa pitää taukoja päivän aikana ja sitten pysyy sitä mukaan rytmissä mukana ja hyvinvointi paranee työtä tehdessä. Yrityksen perustiedot ja käyttäjähallinta löytyy. Sitten täällä on tämä jakolinkit-osio, eli täältä voidaan luoda tämmöisiä linkkejä, mitä voidaan jakaa sitten omalle tiimille tai yhteistyökumppaneille esimerkiksi, että täältä voi laittaa jakoa esimerkiksi pelkkä brändikirja, että saa sen linkin takaa uusimman brändikirjaversio aina saataville. Ja siihen asetetaan salasana, että se ei ole julkisessa jakelussa, vaan siihen on linkki ja salasana, jonka avulla pääsee tarkastelemaan niitä ajantasaisia tietoja sitten pelkällä lukuoikeudella. Ja tosiaan integraatiovälilehti Google Drive tällä hetkellä beta-versiossa erillistä ilmoituksista pystytään ottamaan käyttöön. Ja sitten täällä on erilaisia kanavamäärityksiä, niin kuin nähdään, täällä on monenlaisia tulossa, mutta tällä hetkellä on Metan Facebook ja Instagram integraatio valmiina, eli pystytään tuolta yhdistysnappia vaan painamaan ja kirjautumaan, niin saadaan sitten ne automaattiset postaukset noin Instagramiin ja Facebookiin. Tämmönen on markkinoinnin helpottava työkalu, Target. Ja täällä vielä lisäyksenä semmonen, että kun on paljon semmosia yrittäjiä esimerkiksi, kenellä ei ole semmoista ennakkokäsitystä markkinoinnin tekemisestä, niin täällä on ohjeita saatavilla joka kohdassa suunnitelmat osiossa, että täältä löytyy aina tämmönen infopallo, mistä klikkaamalla tulee lisää tietoja siitä, mikä tää on ja mikä sen merkitys on markkinoinnissa. Ja täältä on niinku otsikkotasolla ja sitten on näissä aivan täytettävissä kohdissa. Esimerkiksi täältä, jos katsotaan brändin visio, mikä tämä visio on, ei ole tuttu entuudestaan, niin voi avata tuosta infopallosta ja saa lisätietoja, mikä se on ja tavallaan siitä saa vinkkejä, että miten se kannattaisi täyttää. Ja nämä on semmoisia asioita, että kun nämä käy läpi ja täyttää, niin sitten tavallaan palaa kerrallaan muodostuu itselle ensinnäkin se kuva, että hei, mitä me oikeasti tehdään, mikä se meidän suunta on. Mutta se myös niin kuin näkyy sinne markkinoinnin tekemiseen, että meillä on selkeä fokus, mitä me tehdään, kenelle me tehdään. Niin silloin se resurssien käyttö, se kohdentuu just sinne, millä sillä on oikeasti vaikutusta. Ja se itsessään säästää aikaa, mutta sitten lisäksi nämä monikanavaiset julkaisutyökalut ja muut, niin nämä säästää aivan valtavasti sitä päivittäistekemisen aikaa markkinoinnin osalta. Oot sä sitten markkinoinnin asiantuntija tai sitten ihan vaikka yksi yrittäjä. Tämä tarjoaa samalla tavalla etua kaikille. Ja täällä vielä nostan yhtenä asiana semmoisen helpottavan asian tähän kalenterinäkymään. Eli täällä on nämä postauskohtaiset, tai oletuksena, että on niin postauskohtainen näkymä, että täällä näkyy aina tämä yksi postaus, mikä on tehty. Ja sitten kun vie hiiren päälle, niin täällä näkyy lisätietoja, jos on kuvalinkki lisätty esikatselu. Kun klikkaa auki, niin tulee vielä lisätietoja.
Mutta täällä näkyy sitten kanavat myös, mitä siihen on asetettu. Mutta jos haluaa jostain syystä katsoa tässä kalenterin näkymässä kaikki kanavat, niin täältä voidaan avata monikanavan näkymä yksittäisiksi, niin se näyttää samaa postauksen kaikki kanavat omana rivinään täällä. Ja sitten ne voi olla taas ylistä, jos halutaan tämmönen simppeli postauskohteinen näkymä. On erilaisia mukautusvaihtoehtoja ja muita, mitä voi hyödyntää. Tää on tämmönen, ja tervetuloa tutustumaan tähän beta-versioon. Ja mielenkiinnolla odotetaan palautetta kaikilta käyttäjiltä, että mitä mieltä olette, onko jotain mikä ei toimi oikein tai halutulla tavalla, onko jotain semmoista mitä oleellisesti puuttuu tai minkä haluaisitte, että toiminta olisi erilaista. Niin mielellään otetaan näitä palautteita vastaan ja voi laittaa täällä yläkulmassa tai ylärivillä on tämmönen viestilaatikko, niin tänne pystyy kirjoittamaan suoraan ylläpitoon palautteita ja toiveita ja ideoita, niin otetaan lämpimästi vastaan niitä. Tervetuloa käyttämään Target-markkinointialustaa.